Mutta teillä on äikästä laudaatturit, niin vaatiko se ekstra työtä lukulomalla? No ei kyllä oikeastaan. Abikurssit oli tosi hyviä, että niistä oli ehkä isoin apu, mutta ei kyllä siinä niinku just kuukausia ennen kirjoituksia tullut kyllä mitään niinku ihmeellistä enää tehtyä. Että se oli vähän niinku tehty jo lukion aikana se työ. Joo, mulla on kyllä ihan sama, että äikkään luin siis ehdottomasti kaikista aineista vähiten, että vähän jotain käsitteitä kertailin ja ne opettelin, mutta en mä niinku niiden abikurssien lisäksi juuri hirveästi mitään sitten niinku omalla ajalla tehnyt. No te sanotte molemmat vähän niin kuin sitä, että lukion aikana tehtiin eniten sitä työtä, niin minkälaisia teidän lukion kurssit sitten, oliko ne työläitä ja tykkäsittekö te niistä? Kyllä mä väitän, että meiltä on vaadittu lukiossa aika paljon niin kuin kursseilla ja että on, niin kuin, on kirjoitettu ja on luettu paljon. Ja sitten just se, että niin kuin, no, opettajat on ollut tosi hyviä ja sellaisia, että niin kuin, he ovat meitä kannustaneet niin kuin, tavoittelemaan aina parempia tuloksia ja silleen. Jep, kyllä se on niinku, ainakin omalla kohdalla niinku lukion aikana muuttunut niinku äikän tässä silleen tosi paljon. Et yläasteella se oli vähän silleen, ei ehkä niin paljon kiinnostanut. Ja silleen, Onko teillä jotain niin kuin lukuharrastusta? ei kyllä ole mitään harrastusta. Että kyllä mä nyt oon vähän lukenut silleen niinku, ihan muuten vaan, mutta ei nyt mitenkään kovin paljon. Ei ole ehkä silleen varsinaista harrastusta, mutta kyllä mä oon niin kuin aina lukenut, ehkä alakoulussa vielä enemmän luin ja silleen kyllä edelleen enemmän tai vähemmän olen elämän aikana aina lukenut, että on se ollut siellä osana. Miten sitten silloin abikurssilla, oliko teillä siitä preli äikästä? Joo. Joo, oli. Minkälainen preli oli ja miten meni? No, mulla meni aika huonosti, että mä tulin sinne vähän semmoisella huonolla asenteella, että se oli jossain siinä C ja M rajalla, että en siihen hirveästi kyllä panostanut. Mulla kyllä siellä prelissä taisin loppuun asti istua ja siitä tuli L. Että mun mielestä mä sain vielä samat pisteet, kun mä sain sitten YOK:stakin. Se oli tarkka ennustus.